Tervetuloa sitten lehdotilaisuuteen, jossa päävalmentajat puivat tätä illan ottelua, joka päättyy Ketterälle 5-2. Aloitamme vierasjoukkueen päävalmentajasta Matias Masolehtosesta. Olepas hyvä ja analysoi hieman joukkueen esitystä tänään täällä Kolajaalissa. No joo, aika sitkeä esitys. Meillä on tiukka harjoitteluviikko alla ja tämä reissu tänne ja päätettiin, että ei ole mitään tekosyytä tänään pelaamiselle, että lyödään kaikki tonne ja ei ole mitään selittelyä mihinkään. Ja alku saatiin aika lentävä lähtö, siihen pari hienoa YB-maalia, että YB toimi siltä osin ja päästiin vähän karkuun siinä. Ja sitten toinen erä oli kyllä Hermeksen erä ihan täysin, että me ei niinku pystytty vastaamaan ihan niinku siihen peliin. Ja mutta taisteltiin sitten omissa kuitenkin puolustuspäässä ja Lipiäinen viimeisenä lukkona pelasi erinomaisen ottelun tänään ja piti meitä siinä pystyssä niillä hetkillä, kun sitä tarvittiin, ja sitten vähän parakain päästiin vielä tekemään lopussa maali. Haaparanta vihdoinkin taklaa ja laukoo, niin silloin tulee onnistumisia. Ja sitten kolmas erä aika kypsästi pelattiin mun mielestä, että ei sitten enää hirveästi tullut niitä tuhannen talan paikkoja kaveria, että pystyttiin vähän kiristämään puolustusta ja vähän järkevöittämään peliä kolmanteen erään. Ja autovaras kävi sitten tekemään sinne leijään yhteen ja se rupesi olemaan sen jälkeen taputeltu. Että ihan kiihkeä kamppailu ja Hermes oli kova. Olisi ehkä lukemat ei kerro ihan totuutta pelin kulusta tänään, mutta niinhän tämä on maalintekopeli ja me otin tänään siinä parempia, niin hyvä niin. Kiitos ja onneksi olkoon vielä. Kiitos. Janne Tuunanen sitten Hermeksen valmennuksesta. Siinä omat kommentit sitten on varmasti pään sisällä valmiina. No oikeastaan Masoitus aika hyvin kävi tuon pelin läpi, että noin se meni, että vastaaja hyvä startti siinä ja meillä vähän heikompaa aavetot, vaikka vastaaja on sarjan kovin YV-joukkuekin, niin niitä vastaan voi olla yhtään unessakaan tuossa ja hienot maalit siihen, mutta sen jälkeen saatiin pelistä kiinni ja toka erän loppu oli jo meidän näköistä peliä ja toka erä oli meillä tosi hyvä ja samalla kuin Iisalmessa, että pystyin viemään peliä oikeastaan 19 minuuttia ja sitten, mutta kun et tee, niin kyllä noin laadukas joukko kun vastaan, niin se käy sitten raapaseen siitä sen maaliin. Ja se vähän latisti, mutta kyllä me saatiin kolmanteen eräänkin ihan hyvä startti, mutta sitten se kyllä se 4-1 sitten se suurin into siitä hävisi meillä, että sekin vähän varakain, mutta vastaaja puolusti hyvin ja niin kuin sinnikkäästi. Ja siellä kuitenkin ne maalipaikatkin, mitä meillä oli, vaikka oli hyviä paikkoja, niin kyllä siinä kuitenkin vähän siinä vastaaja kuitenkin pääsi olemaan välissä. Että kyllä kovaa puolustus vastaalla ja hyvin puolustavat, niin kyllä ne niin kuin pitää tehdä siellä, että niin kuin sanoit, maantekopeli, niin meitä näin pystyi tekemään maaleja vastaan teki ja sillä ne ansaitsi otti 3 pistettä. Sen verran hyviä kiteyttäjiä, että kiitos molemmille. Kiitos.